Varmaan se näkyvin muutos on se, että sieltä Lapuan hiippakunnan edustajan paikalta siirryn eturiviin, piispojan riviin, ja oikeastaan tämän parin päivän aikana en vielä ole kauheasti havainnut, että mitä muuta muutosta olisi tullut. Paitsi tietenkin sitten se, että jollakin tavalla se oman piispuuden kanssa sinuksi tuleminen, tämä on yksi osa sitä, että nyt opettelen tätä piispan tehtävää kirkolliskokouksen jäsenenä, ja siinä on jotain erilaista. Mä en ole ihan varma vielä, mitä se on. Konkretisoi vähän. Mikä siinä on tuntunut erilaista? Onko se pään sisäisiä erilaisia tuntoja vai onko siinä ihan niin kuin jotain konkreettisempaa? Mä luulen, että se on ennen kaikkea pään sisäisiä tuntuja, ainakin mun osalta tällä hetkellä. Jotenkin mä aistin sen, että piispa edustaa paljon enemmän jotakin sellaista, jota ihmiset tietysti kunnioittaa, kuten virkaa kunnioitetaan, ja sitten siinä on varmaan myöskin tavattoman paljon odotuksia. Toisaalta odotetaan, että piispa sanoisi jotakin. Ja sitten kun piispa sanoo jotain, niin sitten voidaan kokea, että no niin, nyt se taas sanoo ja kertoo meille, kuinka meidän pitäisi olla tai mitä meidän pitäisi tehdä. Viime kirkolliskokouskausi oli aika rankka kirkolliskokouksen kannalta. Siinä tuli paljon asioita, jotka herätti ristiriitoja ja herätti kovia tunteita. Mitenkä nyt piispa Tapio Luoma omalta osaltaan varjelee sitä, että kirkko voisi sopuisammin käydä tämän seuraavan nelivuotiskauden kysymyksiin ja haasteisiin kiinni? Piispan tehtäviin kuuluu aivan kirkkolankin mukaisesti se, että hän huolehtii kirkon ykseydestä. Sellaisen kunnioittavan keskustelukulttuurin ylläpitäminen on jokaisen tehtävä, jotka kirkolliskokouksessakin puheenvuoroja käyttävät. Ja sen takia piispojen totta kai tulee näyttää esimerkkejä siinä asiassa. Toisensa kunnioittaminen tulee ilmi juuri siinä, että me käytämme sellaista kieltä omissa puheenvuoroissamme, jossa me otamme huomioon sen, että samoista erilaisista asioista ei tarvitse ajatella aina samalla tavalla. Ja että otamme aidosti huomioon sen, että erilaisia näkemyksiä meidän kirkkoomme yli 4 miljoonan hengen yhteisöön kuuluu. Ja ajattelen tällä tavalla, että sellainen yhtenäisyys, joka ei kunnioita erilaisuutta, tukahduttaa, ja sellainen erilaisuus, joka ei kunnioita yhtenäisyyttä, se taas hajottaa.